Tää saattaa olla Drillbitin kaltainen tää. Joo, johon vitu hain. Niin on ihan hemmetin korkea peissi. Kato sitä! Se on ihan mini. Se on melkein maassa. Se niinku menee vähän niinku ylös ja alas. Tää saattaa isolle niinku Drillbitti. Se on maassa, se on maassa. Tää on hyvä, kun täällä ei saada vettä onne. Ja mä saan ihan kivan screenshot. Missä sä oot? Siinä. Debriitä! Mä näen Debriitä! Sitä ympäröi Debris, kato! Ei onkin. Sä ostit tommosen autotalli. Hei, tää on muuten Drillbitti oikeesti. Oh jee. Se pyörii aika pirun nopea, koska se on Drillbitti. Nää on vaikea interceptaa niinku hyvin, niin... Täällä on niin hyvä strukture tällä Supercellillä. Ui! Hetkinen, kuinka nopea se pyörii? Kato. Pyörii ihan pirun nopea. Siis tää on niin hieno Hei nyt! Drillbit ja Titus. Paras yhdistelmä ikinä. Se on just tommonen drillbitti. Ai, tää on maailman cleanen Drillbitti. Kato sitä. Se on just tommonen ohut tommonen. Ei onkin. Eikä se. Liftaa vähän. Mut ei se tule takas vielä, don't worry. Tää talo muuten varmaan räjähtää tässä. Ehkä. Ei se tule. Joo, se Niin tulee takas. ohut. Se on niin ohut. Se tulee takas vielä. Kato miten ohut. Toi on kaikista hienoin drillbitti, mitä vaan ikinä. Niin munkin. Siis kato miten ohut se on. Siis toi on mun ohujen tornado varmaan ikinä. Debriitä, onks se niin kaukana vielä? Kato sitä. Siis mitä? Niin, näet sä tuon yhden Debrit tuolla? Joo, Se vaan menee, se ei ikinä tipu. Ai jää, mitä? Ihan yksi mun hullummista tornadoista. Tää tulee olemaan vaikea interceptaa, hui saakeli. Ai kato ylös! Kato ylös! Niin, miksi tää levenee? Siis se pyörii niin nopea. Niin, se shiftailee niin paljon. Me ei pystytä. Tää näin. Laita se fucking probe. Se on täydellisessä. Deploy. Oi, muhu se pieni vorsi. 115. Kuolen. Se liftas kyllä ihan kokonaan. Se oli niin pieni tossa yhdessä kohtaa tossa pellolla. It's clean Drillbit oikeesti. Sanoisin, että se oli varmaan